No niin, siinä olisi nyt sitten vihdoinkin tääkin peli ajossa. Se nyt on vielä aika paljon keskeä, että kaasari on vieläkin säätämättä. Se nyt ei ihan itseltä onnistu, mutta helvetinkin voisi on ajaa, jos ei mitään muuta. Sitten Kiina oli hieno. Kiinaa voi vähän, se hajosi sitten toi virtailukko, mutta sekään haittaa. Eipä siinä paljon mitään muuta, että vähän kääntää kilven kulmaa alaspäin, että ihan heti poliisit keksii valittaa. Ja sitten sähkössä on vielä jotain pientä ja kaikkea muuta pientä kivaa, mutta ei ne haittaa. Tää on tänään vaikea pitää ihan pintakaasulla. Onkohan ryppyjä aina päällä? Ihan tää nyt ei kyllä niinku toimi lähellekään niinku pitäis. Kyllä tää ehkä päälle lähtee sun muuta, mutta ainakin tää kulkee, jos ei mitään muuta. Mä laitan tähän muutama pienemmän eturattaan, niin tähän tuli oikein lisää virkettä oikein reilusti. Niin sen verran muuten Hondastakin päivitystä, että enää Hondaa ei ole. Se lähti tossa joku 3 viikkoa takaperin. Se kerkesi oli 3 päivää myynnissä, oikein hinta, oikein pyörä, niin ei ne kauaa kato. Ne lähtee heti kaupaksi. Sitten on vielä Sigmo laittamatta kiinni, sitä en ole vielä kerännyt laittaa. Nyt mennään vielä iPhonein tuolla omalla GPS-appilla. Aikaisemmin oli sama juttu, mutta se ei tarvitse kovin hirveästi täällä katsoa nopean rajoitusta. Suunnilleen justi jotain näitä tietä, kun täällä ajelee. Ihan mukava laitehan tää on kyllä. Siitä ei kyllä pääse mihinkään. Ei tän nyt matka-ajas mikään niinku... Matka-ajas on tähän aika tyympejä, mutta sen verran kuitenkin, että nyt on kohta tulossa tossa kun kerkei korottaa A-kortin, niin sen verran se saattaa kylmä, ettei vielä kerennyt sun muuta. Ja oli tossa muutto Helsinkiin, että nythän tää on vielä Porvoota, että en mä varmaan tätä sinne X-paikkaan, mihinkä Itä-Helsingissä asuu, niin varmaan ota ollenkaan tätä sinne, että jättää tohon ne tutuille sun muualle jonnekin talliin, ja nyt se paska vittu sitten sammu. Koska se oikein saa kokeillaan käyntiin, jos lähtis.
varmaan sen verran puuttuu vielä säädöistä, että tosta kun antaa mennä vähän aikaa pintakaasulla ja sehän saa muista siihen suoraan. Sen verran iso vaihe kuitenkin sun muuta. Niin. Just kyllä vittu peileistä näe kyllä vittu yhtään mitään. Nehän se on siinä sen takia, että se on niinku vaan takia ne siinä onkin no kantteja, mitkä ei hyväksyty peilit, mutta menkö nyt vielä tän kerran. Täytyy joskus hommaa tonne päättyy semmoset peilit. Tästä hommaa IPstä semmoset tähän vähän isommat peilit, niin näkee vähän paremmin. Siellä on tullut lunta varmaan joku vittu 5 minuutin välein, kun kattonut pihallekin aamulla leikin tossa pihalla vähän aikaa, niin tuli lunta ja paistoi aurinko samaan aikaan. Käydään laittaa tuoretta bensaa tähän tankkiin ja sit antaa melkein olla ja se kattoo kun tulee vähän vähän lämpimämmät ilmat, niin mulla aikaa kun mäkin tuli Helsingistä Porvooseen, niin mä ajattelin vaan, että mä ajotakia kypärät sen verran, että pääsee kokeilemaan ja sillä mennään vieläkin tässä. Pitäisi joskus varmaan on jarrutkin kattoo, jarrut tässä on ihan paskat. Edessä on liian pieni toi levyjarru vanhalta omistajalta ja takajarru nyt. Mä en tiedä, pitäis kokeilla ilmaata ja laittaa uudet nesteet ja kattoo jarrupalet ja kaikki muut, että jos se auttais. Ja se just tuoltakin jos tullut joku vitu auto, niin ei mitään muuta kuin pieni väistöliike, että ei mitään toivoa käy yrittää pysäyttää. Ei, kyllä se suunnilleen pysähtyy. Ei pahanakaan vaaraa, ettei me lukkoo noin renkat. Tää on paha ainakin vittu kasa, että pääsee paskalla ajamaan. Se on ollut tässä niinku kuumotellut. En mä vittu lähteä täällä ajamaan ennen kuin valot toimii sun muuta. Tää oli tämmönen laitos tähän näin, että tulee sitten joskin vaiheessa taas vähän uutta päivitysvideota. Tai tää nyt oli päivitysvideo tääkin, mutta sit varmaan seuraava video on sitten kun ajellaan tällä ja sit on varmaan jo droneja sun muuta ja kohta GoProita kun seuraavan kerran kun kuvailee, niin nyt mennään vielä tällä vanhalla GoPro 3 Plusalla tai Blackillä, niin seuraava sitten varmaan 4 ja sitten tää on toisena GoProna tää, mikä tää nykyinen kamera on ja sitten on Dronella, niin katsotaan ensi kerralla. Ja mustakaan tilata jne.